Ja tervetuloa uuden videon pariin. Tässä videossa me mennään taas grindaa Zero Build 3 Load Rankedia. Niin, joo, no mennään tästä nyt peliin. Mennään chatti. Ja nyt samalla voitaisiin puhua asioista, mitä mun kanavalla tulee tapahtumaan tässä samalla tässä videolla. Elikkä, siis kun mä saan 500 tilaajaa, niin mä arvon 1000 V-buksia. Ja mun iskä lupasi antaa siihen vielä 50 € lahjakortti Fortnite. Kannattaa nyt tilata ja jakaa kanavaa ja tälleen. Okei, chatti! Mitä? Okei, let's go, hululuti. Niin, kannattaa tilata kanavaa. Ja kun tulee 1000 tilaajaa, mä arvoin 1000 V-buksia. Ja siinä. Niin, kannattaa tilata kanavaa, niin voitte voittaa 1000 V-buksia. Okei, chatti, nyt mennään puske. Onko se tässä? On ne tässä. Chatti, onko vähän hullu luutti? Chatti, onko vähän? Hyi että mä näin, että on DMR kädessä. Näittekö te millä tulolla mä menin? Tämmöiset luutit jo nyt. En halua kuolla, kiitos, hei hei. Älkää ampuko. Chatti, miten mä sain tämmöiset luutit? Mä kyllä haluan ehdottomasti, en niin puske Jussi koko ajan halua olla. Mä haluan istua jossain puskassa. Kun mä haluan saada hyvää rankkia. Mä haluan saada sen, koska mä en halua rangaistusta. Mennään sitten tohon Big Muskaan vähän just buskailemaan tänne. Ei hitto, mulla on tää kruunu. No, ei se mitään, istutaan nyt tässä. Okei, chatti, me jouduttiin vaihtaa puskaa, koska alue tuli. Voi pahus. En mä näe puskaa enää missään. Nyt se on legitisesti. Nami. Nam. Ei tullu mitään. Apua. Ota tuolta tänne. Haluatte tänne. Äkkiä mikä puskaa. Siinä on legesotkani. Ei hyi, että hevi. Kuka tätä haluaa? En ainakaan minä. Mä haluan nyt sen, että mä haluan pois täältä, koska mulla on liian hyviä aseita. Tämmöiseen touhuun. Mä aina rännään joku boksin tälleen. Tai mitä? Ei tähän Zero Buildiin. Tuo kaikki oli. Miten mä pääsen nyt chatti tonne? Okei. Puska. Nice. Ja tässä vaan kämpitään nyt hetkeäkaan. Oi, chatti, tossa olet eräisiä. Ei hyvittu, kun tää kruunukot paljastaa meitä. Chatti, meidän pitää taas liikkua meidän tästä ylpeästä puskassa. Okei, heti kun mä näen seuraavaksi, mä ammun sitä. Supli, nami. Oppas tää supli mulle kuule. Ja harjapulia. Mulla on hyvät luulis. Onko toi puska-alueella? Ei pahus. Täällä on enää puskaa. Ei untaa. Chatti ei pahus. Kattokaa tätä meidän puskaa. Nyt taas meidän piti joutua meidän pikkupuskasta pois. Oi. Kyllä me chatti tästä läpi päästään, kato. Tähän näin. Ei hitto, tossa on Pasi. Tossa on grappler, mutta mä en tiedä minkä tilalle mä otan sen. Ei hitto. Ei. Sitten ehkä me ei päästäkään. Pitää mennä täältä. Siinä on vihollinen. No se lähti pois. Hyvä, että niin. Sieltä play. Apua. Nyt tää ei näytä hyvältä chatti. Chatti nyt ei näytä oikeesti hyvältä. Saatiin nurkkachatti. Chatti tää ei näytä hyvältä. Chatti tää ei näytä yhtä hyvältä. Oi chatti. Nyt ollaan vähän pahassa tilanteessa. Ei chatti. Ei me päästä tonne. Mitäs me pitää olla? Okei, chatti, holy. Miten me ollaan vielä kiilos? Te näitte äsken mun pahan tilanteen.
Mut chatti mä en jotenkin tiedä mitä mä oon elossa. Mitä jos chatsi me voitetaan tää? Pelisokareita. Anna tänne. Tosta, noin. Okei, noin chatti, nyt mennään. Ui. Halleluja! Apua chatti. Sit chatti oikeesti pelottaa. Chatti mä en kusita. Okei, chatti nyt ollaan oikeesti aika pahassa. Okei, chatti. Apua, meidän on pakko päästä lipeä tonne. Tarvitaan tänne paikka. Chatti me legit selvittiin. Sprinttaa! Kiitos. Anna tää. Legit pääsin tänne chattiin. 1v1. Chatti meikö puskee? Okei, chatti nyt pelottaa. Chatti, mehän voitetaan tää. Oh my god, chatti. Kruunuvoitto. Kato mitä luutti. Sitä eikö tää tällä osunut? Chatti, kruunuvoitto ja Zero Point Rankelis. Hyi että. Let's go, chatti. Tupla-V-peli. Tupla-V. No okei, nyt katsotaan vielä mikä ränkki oli. Jes, Goldi 2 pois. Päästäänkö Goldi Epic Plattoykselle? Ei ihan päässyt. Mut hei, muistakaa tilata kanava, tykätkää videosta ja tässä olisi tää video ja se on moro sitten.